Heipä hei arvoisa videon katselija. Nyt ollaan ulkona. Kello on 1.15 yöllä ja mä tulin semmoiselle alueelle, mitä kutsutaan Pappilan museoksi. Tuolla on semmoinen talo ja sit siinä on vanhoja saunoja siinä pihalla ja semmoista. Me mennään vähän kattelemaan sitä ja ihmettelemään, että mitä sieltä löytyy. Joo. Mulla on tää puhelin nyt kiinni pyörässä ja katsotaan miten tää mun viritelmä pitää, tippuuko puhelin vai ei. Mut joo, lähetäs eteenpäin. No niin, ja nyt sitten edetään. Tänään en tiedä miten paljon tää nyt näyttää. Tää hirveästi tonne osaa kohdistaa vielä. Mulla on kyllä toi salama päällä, mut katsotaan. Jos siellä jotain kohta näkyviä tulis. Ainakin mä näen eteenpäin. Joo, eli tänne noustaan niin tämmöstä pientä mäkeä ylös. Täällä on vähän hiljempaa, tässä ilmeisesti naapurissa on talo, jos on, joka on ihan asuttu. Näin me sitten lähestytään sitä pihaa. Olen täällä ennenkin videon tehnyt, mutta en ole koskaan yksin ollut tähän aikaan. Mulla on täällä sitten ihan toinenkin kuvauskalusto mukana, että vähän parempi tuo valo, mutta laitetaan tää nyt tähän ja lähdetään siihen kohtaan. Joo, eli tossa on yksi sauna ilmeisesti, onko toinen sauna? Mutta tuolla on ainakin yksi semmonen, missä on ihan normi ovi. Joo, tässä kerrotaan Pappilan museosta, mutta vaihdetaan siihen toiseen kameraan. No niin, nyt vaihdettiin tähän toiseen kamerasysteemiin ja mä tosiaan noin oon tuon tuohon asentanut ja mut niin kuin näkyy, niin ei se kyllä hirveästi mitään pysty kuvaamaan. Mut nyt on tosiaan jo sit kunnon kuvauskalusto, niin katsotaan heti, että mitä tässä ilmoitetaan tästä paikasta. Jokioisten Pappilan museo. Vuonna 1800 valmistuneen kappalaisen pappila rakennutti Jokioisten kartanon omistaja, vapaaherra Ernest Gustav von Willebrand. Seinärakenteet ovat savea, tiivisteinä on olkea ja sammalta. Ulkopuolelta massiivi savirakennus on verhottu tiilellä. No, me kyllä nähdään sitten tuolta tarkemmin se, että miltä se näyttää. Me ei varmaan sisälle päästä vielä, että sinne pitää sitten päivällä tulla, kun tää on avoinna. Mutta siinä kerrotaan siinä, mitä se on. Rakennus avattiin museona vuonna 1959, eli tää on ollut jo pitkän aikaa museotoiminnassa. Miten maalaispappilassa edettiin 1800-luvun puolivälissä aikakauden elämänmenoa on pyritty saamaan mahdollisimman aidoksi tässä maamme ensimmäisessä omalla paikallaan sijaitsevassa Pappilan museossa. Aha. Selvä. Ja siinä on sitten näitä kaiken maailman juttuja. Mennään ihmettelemään pihapiiriä tuossa tosiaan. Asiaan. Eli tässä on yksi saunarakennus. Siinä on
tuolla on aukko, mistä voi katsoa sinne sisälle. Se olisi aikamoinen, jos tuolta nyt joku pää pongahtaisi esiin. Tässä kerrotaan tästä rakennuksesta sitten. Savusauna on siirretty 1960-luvulla Pappilan museon pihapiiriin Ypäjältä. Jaha. Ypäjältä tuotu tänne tämmönen saunarakennus jostain syystä. Mutta siinä se nyt on kököttänyt sit melko pitkään. Joo. Ja kohta me tosiaan niin kun nähdään se päärakennus tässä. Täällä pääsee istuskelemaan. Tässä on tosiaan vanha puu. Ihan oma fiiliksensä olla täällä tähän aikaan. Nyt me sitten saavutaan tähän itse päärakennuksen ovelle. Siellä kyllä nakuttaa joku. Tuolta voi nähdä sisään hieman. Täällä ei pitäisi nyt olla mitään toimintaa, että pitäisi olla tyhjillään ja näin. Itse asiassa se naksutus tulee tuolta, se on tuollainen nariseva ääni nyt. Onko se tuo valo? Vai onko se joku lintu? Jos noi verhot heilahtais, niin ainakin se olisi siisti. Tutkitaan lisää tätä ympäristöä tässä. Harmi, että tämä valo nyt, tämä on periaatteessa sisäkäyttöä kyllä tarkoitettu, että tämä mun viritelmä, että se ei tänne ulos oikein leviä niin hyvin kuin haluaisi. Jaha. Täällä tulee joku pieni. Oho. Sieltä pääsis kellariin. Uskaltaisiko siellä käydä?
todella näyttävä näköinen Hämähäkin 7. Yritän saada sen tähän kuvaan, mutta ei se oikein tahdo. Nytkö se näkyy? Täällä tosiaan on kellari. Se on maakellari tosiaan ja kontentin tähden minä nyt sinne ilmeisesti uskaltaudun menemään yksin. Olkaa märät kilttejä. Yritän nyt mennä niin, että vähän tuolta Hämähäkin hienoa taidetta, jos tuosta rikkois. Näin. Tällainen lukkien paratiisi aivan selkeästi. Täällä on. Kyllä. Maakellari. Ja sielläkin on kaveri roikkumassa. Hyvin on matala, mutta kyllähän täällä perunat on varmasti viilinä pysyneet. Ja siellä on sitten ollut salaiset kätköt. Vau. Wow. Nyt ollaan sitten oltu Pappilan museon alla. Ei täällä tosiaan hirveästi mitään ole. Täällä on jotain kaarnoja. Kaarnoja keräilty. Onko tässä sitten ihan kallio? Tässä on kallio kyllä. Perustukset on tavallaan kallion päälle sitten tehty. Eipä siinä sen. Mä muistan se Hämähäkin 7, että en mä sitä riku. Katsotaan se, jäikö se ehjäksi. Kyllä se jäi. Semmonen. Sitten tutkitaan lisää tätä rakennusta. Vähän tuossa odotin, että ehkä tuolta olisi päässyt katselemaan sisällekin, mutta eipä nyt sitten. Eipä nyt sitten päässyt. Näin. Päästäänkö me katsomaan tästä? Ei, sielläkin on verhot laitettu eteen ja joo, oh. Ja muistakaa kertoa sit kommentteihin, että jos näkyy jotain sellaista, mikä herättää mielenkiinnon, että jos verhot heilahtaa ja mä en huomaa sitä, niin koitakaa olla tarkkana. Tänne on aina pitänyt tulla sillä tavalla, että pääsis sisälle, mutta se on ollut niin kummallisina päivinä auki aina kesäisin, että silloin mä oon joko jossain, että tai sitten ei vaan niinku kerkee. Niin kyllä tässä vielä, jos tänä kesänä pääsis viruksista huolimatta. Nämä on mielenkiintoisia tämmöisiä yksityiskohtia näissä vanhoissa rakennuksissa on usein jotain, niin kuin tässä näkyy joku
joku viritelmä tässä on ollut. Olisiko siinä ollut joskus vaikka ehkä kukkia mahdollisesti jollakin virityksellä kiinni. Mutta tosiaan on niinku kaikenlaisia aina. Mutta tuossa seinässä on aika paljonkin tommosia piikkejä, jotka on siinä jotain tarkoitusta varten olleet. Päästäisikö me täältä vähän lähemmäs? Tuossa on ollut tosiaan joku puska, mikä on siitä vedetty matalaksi. Siinä olisi taas ikkuna. Ja sitä verhon heilahdusta tässä nyt odotellaan tosiaan. Ei se tosta niitä piikkejä. Juu, nyt ne näkyy. Nyt näkyy, joo. Eli joku tarkoitus niillä on ollut. Jotain tässä seinässä on varmaan kiinni ollut. Ja tuolla sitten jatkuu ihan erilainen. Mikä? Se olisi aika ilkeätä, jos täällä nyt olisi joku talonhoitaja asuisi tuolla. Mistä mä täällä tällä valolla häiritsen. Mutta mun tietojeni mukaan täällä ei pitäisi olla mitään. Ei pitäisi olla häiriöksi. Ketään ei pitäisi olla talossa. Jos mä tuosta päästäis kuitenkin. Muistakaa tosiaan kertoa, jos jotain näette. Pääsee tästä. Siinä on kanssa piikkejä. Ja sitten tässä on tosiaan mielenkiintoista tuolla yläkerrassa. Se nyt ei harmi vaan teille näy, mutta siinä on tommoset pienet ikkunat ja siinä on tommonen puu. Tavallaan niinku puusta tehty, olisiko se joku laajennus. Kummallakin puolella se varmaan laajennus on, mutta kuitenkin. Että joo, täällä ollaan. Noi, nyt se jollakin tavalla tarkentaa. Ei ihan valoteho riitä tähän silleen kunnolla, että mennään noita saunoja ihmettelemään vielä. No niin, nyt ollaan tosiaan tämän 60-luvulla tuodun saunan edustalla taas ja näihin pitäisi päästä sisälle. Joo, kyllä, mä muistin ihan oikein. Kai me käydään katsomassa. Mitäs täällä itse asiassa on? Oi. Täällä on työkaluja. Vanhoja maalaistyökaluja. Tai, maatilatyökaluja. Jotain mitä siellä on. Kuokkia ja sen semmoista. Tässä on sit. Okei, tässä on Herra Perjantai. Joo. Kuulin jonkun inahduksen täältä. Se oli minä. Mulla käsi osui johonkin tommoseen
hautaan. Kyllä on kiukaalla kokoa täällä päin. No, Ypäjällä aikoinaan. Kiivetään tänne ylös. Rappusia pitkin. Meillä on täällä jakkara, jossa me voidaan käydä istumaan ja kuunnella. Täällä on vaan yliset, tyhjältä näyttää. Tyhjältä tosiaan näyttää. Ja valoteho ei aivan riitä. Tässä on vanhoja rättejä. KJO, se on tommonen pelletti. Missä istutaan? Mitä ne on? Pelpetti, mitä ne on? Joo. Ja sit meillä on tässä tämmönen jakkara, jolle upsista keikkaa. Oho! Oho! Upsista tosiaan. Siinä on muutama ampiaispesä. Ei me tarvitakaan istua jakkaralle. Mutta hiljaa siinä on. Joo, lähdetään pois. Se on ampiaisia. Not good. Okei. Jos siellä on ampiaisia. Täällä on sen tulipesä ollut ja... No, oh. Kyllä on näyttävän näköinen. Kun vanha on. Joo. No. Tässä on se perjantai, pitää muistaa. Joo. Sielläkin on ampiaispesiä. Niitä nyt sit on näköjään tää. Tämä täynnä. Noin. Saadaanko vielä säppiin? No. Eipä saada. Joo. Ja sitten on nämä muut rakennukset tässä, niin... Nää on vain... Itseasiassa tuolla toisessa on ovi. Tässä on vaan pieni. Mutta me voitais katsoa, että mitä täällä mainitaan tässä. Tämä on pieni aitta. Siirretty nykyiselle paikalle 58. Tammelan pitäjän Portaankylän Jaakkolan talosta. Aitta on lammas. Okei. Okay. Siinä kerrotaan noista... Miten se on rakennettu tai mitä se on? Okei. Okay. Ja sinne me ei mennä sisään ja sinne ei näytä pääsevänkään. Siinä on lukko. Ja tässä sitten taas vuorostaan on taas vähän isompi rakennusaitta. Tämä on siirretty 57 Intalan talosta Jokioisten Pellilän kylästä. Eli Pellilästä tuotu tähän. Mutta eikö tässä kerrota sen... Näiden alkuperäistä ikää. Sitä ei olisi lähdetty niinku millään tavalla arvailemaan. Sinnekään ei pääse sisään, se on kanssa munalukolla kiinni. Siinä on tämmönen pieni laituri. Eli tää on ilmeisesti ollut maan tasalla tämä. Ja sit tulee tämmönen pieni aittaovi. Se on ikävä kyllä joo, munalukolla kiinni. Tai itse sen saa kyllä auki. Sen saa kyllä auki. Mutta ei me mennä sinne, jos tuo on tarkoitettu, että ei mennä niin. Ei ainakaan vielä. Ei ainakaan vielä. Joo. No tämmönen nyt oli Pappilan museo näin yöllä. Joo. Eli ei kai tässä sit auta, kun jatkaa eteenpäin Meillä on kello tällä hetkellä 1.49 ja mitään ihmeellistä täällä ei vielä sattunut, mutta
Joo, mä en nyt näe mitään, kun mulla on toi valo tulee suoraan silmiin, mutta. Ei. Tulipahan tämäkin nyt sitten koettua yöllä ja yksin. Tuolla olisi voinut istua vähän aikaa tuolla savusaunan siellä ylisillä, mutta siellä on niitä ampiaspesiä, niin ehkä ei kannata jäädä siihen odottelemaan, että ne sieltä hyökkää. Mutta ei siitä, täältä nyt sitten tähän. Batteri loppuu. Joo, tämänlainen minulla on tämä tosiaan. Mä esittelin tän jollain videolla tämän mun tekemiseni, mutta tällä minä kuvaan. Tuossa on fikkari ja sitten on toi pokkari tossa. No vähän harmittaa, joo, siinä olisi voinut kysellä vähän tuolla saunassa, mutta ei sitten. Luonto oli sitä vastaan. Joo, sit lähdetään sunistamaan toiseen paikkaan. Tosin multa nyt kummasti loppu tosta Canonista akku. Tai se vielä loppunut, mutta rupes varoittamaan. Niin kuin aina sanotaan, niin just olin sen ladannut. Mutta joo, en mä tiedä. Lähdetään tästä eteenpäin. Tai alaspäin. Tässä on tää mäki. Ja nyt mä en näe mitään, kun tuo valo häikäisee. No, aika nopeasti silmät näyttää sopeutuvan. Mitään kummallista mä en tosiaan nähnyt tuolla, enkä kokenut, enkä tuntenut. Mut oikeastaan nyt kun tässä tehdään lähtöä, niin on vähän semmonen vähän semmonen haikee just tai semmonen outo, en tiedä. Joo, tässä on ihan lähellä taloa ja tai asutusta ja aina hiljaa, ettei häiritä. Itse asiassa piti jättää tää kamera päälle tässä näin, mutta se ei tainnut kuvata. Ei tainnut olla päällä sillä, kun mä kävin siellä alhaalla. Näin. Kohta me poistetaan siltä alueelta nyt. Sitten otetaan kuvaamisen. Aina mä ainakin henkilökohtaisesti ärsyttää usein, kun tämmösiä videoita jotkut tekee, niin lopettavat liian aikaa. Kyllä on vähän jännä semmonen ihme vipa. En tiedä. Mikä sen sit aiheuttaa, että tuli nyt vasta. Vaikka mä kävin siellä talon alla ja kaikkea. Siellä ei ollut mitään, mutta nyt tuli.
Toi oli mun jar... Toi suhi. Se on nyt jotain jumissa. Joo, ei kai siinä sitten. Se oli semmonen katselmus. Jatketaan toisilla videoilla ja seikkailuilla. Täältä. Tähän.